Mä tulen uudestaan. Tekis vielä. Ei vittu tää tuntuu vitun hyvältä. Mä pelkäsin, että mä oksentin, mut pakko vannaa. Jep siis. Tää on vitun. Oo, ja varsinkin toi. Kun se nousee ylös ja vaan hengaa siinä hetken aikaa, niin voi jättää. Mä haluan nähdä mun pokerface, mä pidin koko matka niille. Ei vittu. Vittu toi tuntuu ihanalta. Niin. Okei, ja mä oon ihan odottanut, että tää on näin. Ei mitään. Tää oli hyvä. Näytti jotenkin vitusti höntsymmältä toi niinku muiden lähtö Siis tosta alhaalta. toi kallistui tälleen kun tultiin alas, niin oli vaan silleen TV. Ehdottomasti vittu 20 arvoinen keissi. Jep. Пушка! Блядь! Еще раз нахуй пойду. Ща, погоди, бабусь! Ёлка, блядь! Охуенно!